Heippa, mä oon Heino ja Satu Keski-Pohjanmaan liikunnalta, oon aikuisliikunnan asiantuntijana täällä ja oon käyttänyt Fibion mittareita yritysliikuntaryhmien, tämmöisen työhyvinvointiryhmien mittarina, mittaannut heidän aktiivisuutta tai heidän toimintaansa työpäivien sisällä ja myöskin vapaa-ajalla, eli se, että kuinka paljon työpäivät sisältää sitä istumista ja kuinka paljon paikallaan seisomista ja myöskin sitä fyysistä aktiivisuutta ja fyysistä kuormitustakin. Ja olen kokenut erittäin helppokäyttöiseksi tämän mittariston, kustannustehokkaaksi yritysten kanssa, kun on aina neuvotellaan näistä hinnoista, niin tämä on helppo ollut sitten perustella, että miten tätä tehdään. Ja nämä meidän kurssit on ollut sisällöltään tai kestoltaan semmoinen kokonaisuutena vuosi, eli kurssin alussa ennen tätä 10 viikon intensiivijaksoa on tehty tämä Fibion mittaus ja sitten vuoden kuluttua siitä aloituksesta ollaan uusittu se ja ollaan saatu ihan merkittäviäkin niin kuin muutoksia aikaan siinä pisteytyksissä, eli niissä yhteenvetopisteissä. Ja tämä on ollut siinä mielessäkin kivaa käyttää, koska tämä on asiakkaalle helppo ja hyvin ovat onnistuneet sitten siinä seurantaa tekemään. Ja sitten se, että se analyysi on sen verran selkeä, että me ollaan ryhmässä sitä käyty yhdessä läpi ja sitten jokainen on tietenkin voinut kysyä multa sitten vielä tarkemmin siitä sen sisällöstä, että miten tätä tulkitaan ja sitten se moni on kyllä ihan löytänyt sieltä ne ideat, että millä tavalla, miten mä omaa työtäni voisin lähteä muokkaamaan ja ovat myöskin tehneet niitä muokkauksia. Ja tämä on niin kuin sillä tavalla hyvä työkalu osoittaa esimerkiksi näissä, mulla on ollut hoitoalaryhmiä eniten, niin osoittaa sitä, että se hoitotyö ei olekaan välttämättä fyysisesti niin kuormittavaa, kun ehkä joku antaa ymmärtää. Tietenkin riippuu työvuorostakin, että tämä on senkin erotuksen näyttänyt tässä, että millaisia työkuormat on erilaisissa vuoroissa. Onko aamuvuoro, iltavuoro vai yövuoro? Ja sitten myöskin sit se vapaa-ajalla tehtävä toiminta ja siihen vapaa-ajalla tehtävään toimintaan täällä on myöskin ollut merkitystä. Että siellä on saatu selviä muutoksia osan kanssa, että he ovat lähteneet miettimään omaa vapaa-aikaansa ja miten sitä hyödyntävät työssä jaksamisen parantamiseksi ja työkyvyn parantamiseksi tai ylläpitämiseksi. Ja sitten tämä on ollut jotenkin semmoinen niin kuin aika avaava tai helposti löytää sen vastauksen siihen, että miten mä voin tehdä omia asioita, muokata eri tavalla, tehdä töitäni eri tavalla, rytmittää työpäivääni työpaikalla niin, että ei tule pelkkää seisomista tai pelkkää istumista. Että riippuu tietenkin toimenkuvasta, että onko sairaanhoitaja vai perushoitaja, että mitä siihen työhön kuuluu ja tosiaan sitä työajasta, onko aamu, ilta vai yövuoro. Ja sitten kaikilla tavalla tämä on ollut, niin kuin, olen itse siitä tykännyt ja aion sitä jatkaa sen käyttöä edelleenkin ryhmien kanssa, koska se on niin kuin semmoinen vähän niin kuin helppo tehdä ja helppo osoittaa sitä, että millä tavalla se työ kuormittaa ja sitten niitä yhteenvetoja olen myöskin tehnyt sitten työnantajalle näistä. Ihan en ole mitään henkilökohtaisia tietoja, mutta saan sitä, että miten on muutosta tapahtunut tässä vuoden aikana. Ja on myöskin saatu sitä kautta sitä innostumista tähän omaan työn tekemiseen ja muuttamiseen erilaiseksi. Et kaikella tavalla voin kyllä suositella, että käyttää sitä. Se on semmoinen, semmoinen sisäajotuote, että tällä on helppo motivoida ihmistä tekemään muutoksia siihen. Pieniä muutoksia, jolloin iso merkitys siihen kokonaishyvinvointi ja työssä jaksamiseen.